Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi. Jesse Joronen, uudet haasteet monellakin tavalla itselläsi. Viiden vuoden sopimuksella siirryt loistavan kauden Horsensista FC Kööpenhaminaan, Horsen todelliseen jättiläiseen Tanskassa, niin mitenkö oma paikka on Kööpenhaminan kopista löytynyt? Hyvin on löytynyt, ei siinä mitään. Itselläni se oli erittäin hyvä askel omalla uralla, niin totta kai siirtyminen isoon seuraan, niin se aiheuttaa paljon niin kuin, sopeutumista uuteen joukkueeseen, mutta se tapahtuu ihan riippumatta siitä, että minne menee. Minne menee, niin hyvin on mennyt pre-season ja rauhallisesti totuttaudutaan uuteen jengiin ja sen kanssa pelaamiseen. Niin, minkälainen, jos puhutaan Horsensin ja nyt sitten FC Kööpenhaminan eroista, kun puhutaan todellisesta eurooppalaisesta suurseurasta, niin mitenkä nämä niin kuin, kaksi organisaatiota eroavat ja seuratasolla myöskin? No siis Kööpenhamina on niin kuin eurooppalainen suuri organisaatio, että tosi iso joukkue, enkä ole itse päässyt vielä niin kuin ensikädessä edes kokemaan sitä vielä ennen kuin kausi alkaa, sitten, että mitä se käytännössä on, varsinkin kotipeleissä sun muuta, mutta Horsens on pieni seura niin kuin Tanskassa, joka omiin resursseihinsa nähden suoriutuu tosi hyvin kaudesta toiseen. Sitten totta kai Kööpenhaminassa odotukset on ihan erilaiset. Kööpenhaminassa odottaa mestaruutta ja odottaa Eurooppa-pelejä ja tällaista. Se on hyvin erilainen asetelma kuin mitä Horsensissa oli. Mutta ainakin tällä hetkellä on vielä aika kova kilpailutilanne teillä Kööpenhaminassa, kun Robin Olsen taitaa edelleenkin olla vielä joukkojen sopimuspelaajia, eli Ruotsin maajoukkojen maalivahti. Kyllä. Niin, minkälainen kilpailutilanne teillä on ja miten oikeastaan seurajohdon kanssa olette käyneet tätä omaa asemaasi läpi? Voi varmaan olla, että Olsen tulee ehkä vielä maisemaa vaihtamaan kylläkin. No näin on, itse asiassa manageri on näin myöskin niin, julkisuuteen sanonut, että Olsen tulee lähtemään ja sen jälkeen se on sitten itsestä kiinni, kuinka paljon sitä peliaikaa sitten tulee. Niin, varmasti odotukset on myöskin nyt sinällään erilaiset, kun puhutaan Kööpenhaminan tasoista joukkueesta, niin mitenkä tietynlaisessa kovassa painetilassa itsekin olet myöskin toimimaan nyt sitten maalilla? No itse asiassa maalivahtina itselleni olisi varmaan ihan yhtä kovat paineet, riippumatta mikä se peli on, että aina haluaa pelata hyvin. Että siinä ei ole itselleni ollut mitään sen kummempaa. Totta kai haluaa pärjätä hyvin ja tehdä hyvin, mutta se tulee oikeastaan vaan sen päivittäisen tekemisen ja viikoittaisen tekemisen kautta. Edellisen kerran, jos katsotaan tätä Kuopion ympäristöä, niin olet itse asiassa täällä keskuskentällä pelannut reilu 5 vuotta sitten. Kyllä. FC Lahden paidassa ja nollapeli taulussa tuosta pelistä, niin onko minkälaisia muistikuvia edellisestä pelistä täällä Kuopion keskuskentällä? On. Olisiko ollut Aleksi Paananen silloin, joka veti pari aika pahaa, mutta saatiin pidettyä maali puhtaana ja oli aurinkoinen päivä, niin mikä se parempi. Jos katsotaan vielä huomista peliä, niin minkälaista matsia odotat noin maalivahdin silmin? No siis aina kaikki pelit on haastavia, että katsotaan miten se peli lähtee käyntiin. Että me lähdetään totta kai niin kuin panostamaan oman pelaamisen joukkueen kanssa, että saa nähdä huomenna sitten. Onko skoutattuna kenties sitten KuPSin ehkä tällaisia erikoisuuksia on tai vaarallisuuksia, joo, millä tavalla pois? Joo, ollaan. Siis käyty useita palavereita läpi, mitä KuPS tekee ja ketä pelaajia katsoa sun muuta. Et liikaa paljastamatta tietenkään, mutta siis ollaan käyty läpi. Kiitoksia. Hei, kiitti. Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi.